Juhan Kuusi Dokfotokeskuses on tänasest avatud näitus Püüa mind, mis jutustab erivajadustega laste ja nende perede igapäevaelust. Autorid on peegeldanud argielu ilma haletsuse ja kangelaslikkuse vaatenurgata, et näidata elu nii, nagu see on. Fotograaf ja kunstnik Jüri Pitkänen oli ka varem teinud tööd erivajadustega lastega ning ühel hetkel tekkis tal huvi, kuidas elavad sellised lapsed Soomest väljaspool. Saatus viis ta kokku kirjaniku ja ajakirjaniku Eveliina Talvitiega, kellega koos reisiti läbi 11 riiki ja külastati 50 perekonda, kus kasvavad erivajadustega lapsed. Kaikki perheet, jotka on tässä mukana olleet, ovat tosi avoimesti kyllä suhtautuneet myös ja mielellään jakaneet omaa elämäänsä. 4 aastaga kogutud materjalist sündis raamat Erinevad. Näitusel ongi väljas mõned lood sellest raamatust. Mariann on pärit Keeniast ja kui ta sündis, siis ema häbenes seda kummalist last. Perel aga vedas, sest tüdruk pääses Matopeni kooli eriklassi, kus erivajadustega lapsi püütakse arendada parimal moel. Siellä nämä tavallisten luokkien oppilaat on paljon yhteydessä näiden erityisluokan oppilaiden kanssa. Että he esimerkiksi käy aina lounasaikaan auttamassa näitä erityisluokan oppilaita siinä syömisessä. Että se oli tavallaan hirveän iloinen asia huomata, että vaikka on tavallaan se ympäristö on aika köyhä ja niitä resursseja on totta kai vähemmän kuin meillä pohjoisissa maissa tai eurooppalaisissa maissa, mutta kuitenkin sielläkin pystytään kehittämään näiden kehitysvammaisten lasten elämää. Õed Amanda ja Mikaela kasvavad Rootsis Stockholmi lähedal. 4-henkisessä perheessä 3 on Asperger ADHD-syndrooma diagnosoitu ja se tekee heidän arjestaan aika sellaista vauhdikasta ja värikästä, ehkä jossain ulkopuolisen silmin myös vähän sotkuista. Raamattu viimane tegelane on Erik, kes sai sündides apkari hindeks 0. Kunstnikud veetsid koos tema perega nädala nende kodus Väike-Maarjas. Erikissä on paljon niin kuin hoitamista ja huoltamista, mutta jollakin tavalla ne perheet siihen sopeutuu ja tässäkin tapauksessa se oli kyllä tosi hieno kokemus päästä hetkeksi heidän arkeensa. Näitus Püüa mind Juhan Kuusi Dokfotokeskuses on avatud kuni 10. novembrini.